Hello, hello! Ne teistä, jotka olette lukeneet lehtiä viime aikoina, niin kenties olette huomannut, että kansanedustaja Päivi Räsäsen oikeudenkäynti on alkanut. Se alkoi tämän viikon maanantaina, eli toisin sanoen eilen, koska nyt on tiistai, kun tätä nauhoitusta teen. Ja itselläni oli alun perin tarkoitus mennä tuonne oikeudenkäyntiin paikalle, mutta sitten tuli kaikenlaista, enkä päässyt, mikä on erittäin harmillista, koska olen kiinnostunut näistä sananvapausasioista, mutta muutenkin olisi kiva käydä joskus oikeudessa. No, se ei tällä kertaa onnistunut, mutta olen seurannut tätä noin tiedotusvälineiden välityksellä, ja tilanne tosiaan on se, että eilen oli tuo Päivi Räsästä vastaan käyty oikeuskäsittely, se kesti koko päivän, ja nyt sitten 14. päivä helmikuuta on loppulausuntojen aika. Ja mä ajattelin, että tehdäänpä niin, että soitetaan Päivi Räsäselle itselleen, ja kysytään, että mitkä on tunnelmat tällä hetkellä. No hei. No Puopolo tässä taas, terve. Morjens, morjens. Terve, terve. Okei, mä tässä kerroin kuuntelijoille ja katsojille just, että sulla oli eilen oikeuskäsittely Helsingin käräjäoikeudessa, ja miten se nyt sitten meni? Oliko se siinä? Se oli ainoa päivä, ja sitten seuraavaksi tulee tuomio joskus tulevaisuudessa. No itse asiassa se oli ainoa päivä, jolloin kuultiin, mutta se oikeuskäsittely jäi sillä tavalla kesken, että siinä ei ennätetty niitä loppulausuntoja käydä läpi, ja sen takia määrättiin vielä uusi päivä, eli 14. päivä helmikuuta, jolloin ne käydään läpi, ja aion olla kyllä silloinkin itse mukana siellä. Ja sen jälkeen menee sitten muutama viikko, kun tulee päätös. No niin, eli nyt sitten miten tämä oikeuskäsittely siellä meni? Tässä on nimittäin julkisuudessa ollut kaikenlaista tietoa, esimerkiksi, että syyttäjä halusi keskittyä näihin Raamatun tulkintoihin, vaikka tuomari erikseen sanoi, että tässä oli kysymys siitä. Menikö se näin siellä tosiaan? No se oli kyllä hyvin erikoinen se tilanne. Et mä olin todella hämmästynyt näistä syyttäjän kysymyksistä, koska alkupuheenvuorossa syyttäjä ensin sanoi, että tässä ei ole kysymys Raamatusta, vaan tässä on kysymys Päivi Räsäsen solvaavista mielipiteistä. Ja että nyt ei keskustella Raamatusta. Ja kuitenkin hänen oma puheenvuoronsa sisälsi Raamatun sitaatteja, hän kävi Vanhaa testamenttia läpi. Ja sitten hänen kysymyksensä keskittyivät nimenomaan Raamatun tulkintaan. Esimerkiksi sanan synti ympärillä pyörittiin suurimmaksi osaksi ajasta. Ja mä pikkasen siinä jo vähän kivahdinkin hänelle, että ollaanko täällä nyt todella sitten kuulustelemassa minua mun uskon perusteista nimenomaan Raamattuun Helsingin käräjäoikeudessa. Mutta jatkoin, että olen kyllä valmis näitä tästä selittämään. Se oli niin kuin hyvin absurdi se tilanne. Liittyykö tämä syntisanan ympärillä pyöriminen siis siihen, että käytit tätä sanaa synti siinä Twitter-postauksessa ja sitten selviteltiin sitä, että mikä sen sanan todellinen merkitys oikein on? Kyllä. Okay. Ja minä eilen sitten siellä käräjäoikeudessa sain moneen kertaan selittää sen, että kun puhun synnistä ja kun Raamattu puhuu synnistä, niin siinä puhutaan ihmisen ja Jumalan välisestä suhteesta. Siinä puhutaan teologisista käsityksistä, ei mistään sellaisesta, jossa asetettaisiin ihmisiä erilaiseen asemaan keskenään, eikä se merkitse kenenkään ryhmän leimaamista mihinkään, koska kristillisen uskon näkemyksen mukaan me ollaan kaikki syntisiä niin Jumalan edessä. Mutta tässä on kuitenkin siis sellainen, tästä piirtyy sellainen kuva ulospäin, että sekä poliisikuulusteluissa, mistä olet itsekin kertonut, että siellä käytiin näitä Raamatun säkeitä läpi ja poliisit kyselee, että mitä tämä tarkoittaa, mitä Paavali meinasi tässä ja muuta. Ja nyt sitten oikeudessa käydään tätä syntisanan ikään kuin etymologiaa ja merkityksiä ja muuta läpi. Niin onko tässä ikään kuin yritetään kaivaa sun pään sisältä, että paljasta nyt, mitä todella tarkoitit?
että okei, tässä on tämä teksti, mitä olet kirjoittanut, mutta nyt me halutaankin tietää, mitä siellä pään sisällä todella liikkuu, koska siltä se niin kuin kuulostaa. No siis kyllä tässä mun mielestä liikutaan nimenomaan tällaisen ajatusrikollisuuden tasolla. Eli niin kuin halutaan tietää, että mikä se on se sun vakaumus, usko, jonka perusteella sinut voitaisiin tuomita, tuomita syylliseksi. Ja tämä on mun mielestä siinä mielessä tietysti kristittynä tosi huolestuttavaa, että koska jos näillä perusteilla tulisi tuomio, mitä en kyllä millään usko, mä niin kuin edelleen luotan suomalaiseen oikeusjärjestelmään, mä en millään usko, että sitä tuomiota voi tulla, mutta jos tulisi tuomio, niin siinä tuomittaisiin, voi sanoa semmoinen vuosisatojen tai jopa vuosituhansien niin kuin kristillisten kirkkojen näkemys Raamatusta ja kristinuskon ihan ydinsanomasta laittomaksi Suomessa. Se tuomettaisiin kielletyksi. Eli se todellakin se kohdistuisi silloin nimenomaan Raamatun opetuksiin, koska tässä puhutaan nyt ihan keskeisistä asioista, että jos ydinsanoma kristinuskossa on se, että meillä on syntien sovitus Jeesuksessa, niin tämä syntikäsite on vaan niinku todella keskeinen. Niin. Kyllä tämä on, niinku, on mun mielestä niinku erittäin huolestuttavaa ja kummallista. Mikä se siis nyt sitten? Ja olin yllättynyt. Mä olin varautunut aivan toisenlaisiin kysymyksiin tältä tuota syyttäjältä. Et mä niinku ihmettelen sitä, että hän pyöri näiden teologisten kysymysten ympärillä koko sen kuulustelun ajan. Niin olit siis todistamassa siellä oikeudessa itseäsi, oliko sun pakko siis? Siis mä olin vastaamassa vastaajana, syytettynä vastaamassa niin, että siellä siis se tilannehan meni niin, että siellä ensiksi syyttäjä luki syytteensä ja perusteli ne, ja siihen meni monta tuntia. Hän käytti lähes koko aamupäivän siihen. Ja sen jälkeen sitten mun lakimieheni käytti tällaisen niin kuin alkupuheenvuoron sitten ikään kuin puolustukseksi, puolustuspuheenvuoron. Ja sen jälkeen käytiin todisteet läpi, eli tällaiset kirjalliset todisteet, kuunneltiin muun muassa Ruben Stillerin radio-ohjelmaa ja luettiin otteita pamfletista ja tuota, joitakin niin kuin tämmöisiä muita kirjallisia asiantuntija niin kuin lausuntoja, todistajan lausuntoja, mutta sitten sen jälkeen tuli sitten tämä tavallaan kuulusteluosuus, jolloin syyttäjä esitti minulle kysymyksiä ja samoin mun sitten lakimieheni myös esitti minulle kysymyksiä. Okay. Ja sitten oli vielä lopuksi Juhana Pohjolalle, joka on julkaissut tämän mun pamfletin, niin tuota, siinä ominaisuudessani muutama kysymys. Joo, eli tässä on tota noin, niin se, nyt niin kun, eli he syyttävät nyt sinua tai valtio syyttää tässä tapauksessa sinua kansanryhmää vastaan kiihottamisesta, ja sinä puolustaudut sanomalla, että et ole kiihottanut kansanryhmää vastaan, vaan olet harjoittanut uskontoa. Tämä on varmaan, onko tämä niin kuin pähkinänkuoressa se? Nyt sitten se kysymys kuuluu, mikä on se peruste, jolla se keikahtaa jompaan kumpaan suuntaan. Eli mikä on se peruste, jolla syyttäjä ikään kuin väittää, että ei, sinä et harjoittanut uskontoa, sinä kiihotit kansanryhmää vastaan? No, mä väitän, ja mielestäni se kyllä kävi hyvin selväksi eilisen kuulustelun aikana, josta muuten sitten on saatavissa nauhat. Että sen voi kuunnella sitten jälkikäteen, ja mä melkein suosittelen kuuntelemaan ainakin sen kuulusteluosuuden, koska se oli niin absurdi. Mutta tässä syyttäjän syytepaperissa esitetään väitteitä, jotka ovat valheita. Eli siinä esitetään minun sanomaksi sellaisia niin kuin lausuntoja, joita en ole sanonut. Ja ne on todella helppo tarkastaa sieltä pamfletista,
ja tästä Stillerin nauhoituksesta, että mitä mä oon sanonut ja mitä en. Esimerkiksi syyttäjä väittää ihan kirjallisessa syytepaperissa, joka eilen siis julkistettiin, että minä pitäisin homoseksuaaleja muita alempiarvoisena, jota en ole sanonut. Päinvastoin siellä pamfletissa korostetaan, että kaikki on samanarvoisia, sekä kristilliseen uskon näkemykseen että perustuslain edessä. Ja sitten siellä väitetään, että homoseksuaalit ovat väistämättä, että homoseksuaaleilla on tarve lasten hyväksikäyttöön väistämättömänä ominaisuutena. Tätäkään en ole sanonut. Siis sinun väitetään sanoneen näin. Minun väitetään sanoneen no, mutta näin, eikö ja tällaista asiat lausuntoa ei löydy näistä. No eikö niiden pidä näitä osoittaa, ei eikö sieltä. Niiden pidä osoittaa toteen, näyttää toteen, että sä oot todella sanonut näin. No, pitäisi osoittaa, ja sitä mä ihmettelinkin, että sitten ei näiden ympäriltä tullutkaan mitään kysymyksiä syyttäjältä, koska ne pystyttiin heti osoittamaan toteen, kun käytiin siinä mun lakimiehen puheenvuorossa, että näitä ei löydy tuolta. Mm-hmm. Että tää on niin kummallista, mä niin kuin ihmettelen tätä syyttäjälaitoksen toimintaa. Eli onko ja tässä onko syyttäjä siis tehnyt tämän tulkinnan, että sinä olet, okei, sä oot sanonut kirjaimellisesti jotakin, mutta he tulkitsevat sinun tarkoittaneen tätä ja syyttävät nyt sitten siitä omasta tulkinnastaan. No ilmeisesti näin, kai se on se tarkoitus, mutta sitä varten mä ihmettelinkin, että syyttäjä ei pyörinyt näitä varsinaisten syytekohtien ympärillä niissä kuulusteluissa, vaan hyppäsi suoraan niihin syntiasioihin, ja mä oletan, että se johtuu siitä, että he niin kuin tajusivat olevansa täysin heikoilla näiden niin. faktojen kanssa. Että eivät he voineet niistä kysellä, koska he ei sellaisia lauseita löydy sieltä. Esimerkiksi, mä vielä jatkan, esimerkiksi he väitti, että minä olisin sanonut homoseksuaalisuutta niin kuin geneettiseksi rappeumaksi. Ja sitäkään en ole sanonut. Sitäkään ei löydy siellä. Tai että olisin sanonut, että Jumala ei ole luonut homoseksuaaleja. Sellaistakaan ei löydy. Mutta miten ihmeessä syyttää niin kummallisia. Voi... Tämä kuulostaa ihan absurdilta, että se, että syyttäjä voi syyttää jostakin, jota ei ole tapahtunut. Kai se nyt pitäisi, on kai sillä syyttäjällä esittää joku nauha tai muuta, että no katsokaa, tässä hän nyt sanoo näin. Eikö sellaista pidä no, olla siis oikeudessa? No pitäisi olla. Syyttäjän syytökset pitäisi tietenkin kohdistua niihin dokumentteihin, niihin teksteihin, joista minua syytetään. Niin. Ja nimenomaan niistä teksteistä ei tällaisia löydy. Ohimennen syyttäjä sanoi, että et niin kuin suuri yleisö voi tehdä tällaisia päätelmiä mun lausunnoista. Aha, mutta no niin, mun mielestäni siis syyttäjä on itse syyllinen siihen, jos suuri yleisö tekee tällaisia päätelmiä, koska syyttäjä toistaa näitä tiedotteissa ja muualla. Mä oon pikemminkin sitä mieltä, että syyttäjä syyllistyy kiihottamiseen seksuaalista vähemmistöä vastaan, jos hän väittää, että Suomen eduskunnasta löytyy joku kansanedustaja, joka on sitä mieltä, että homoseksuaalit on alempiarvoisia tai heitä ei ole Jumala edes luonut. Että sehän on syyttäjän väite, että hänet pitäisi vetää oikeuteen. Niin. Onko tässä tämä, kun tämähän kuuluu niin kuin rikosteknisesti tämmöiseen, onko se nyt sitten abstrakti vaarantamisrikos, eli tässä on ajatuksena se, että tämä on omiaan. Eli tällaiset lausumat ovat omiaan herättämään tällaisia mielikuvia. Eli vaikka sä nyt ehkä ihan suoraan sanon näin, niin sitten se on kuitenkin omiaan herättämään tämän mielikuvan ja sillä tavoin omiaan edelleen luomaan ennakkoluuloja ja mitä ikinä se nyt sitten olikaan halveksuntaa vähemmistöä kohtaan. Tämä joku tällainen varmaan no, se, niin. Ehkä voi olla näin, mutta kun lukee tätä syyttäjän paperia, mulla on tässä edellä se, niin täällä esimerkiksi väitetään, että edellä siteeratuissa tekstiosioissa niin kuin homoseksuaalisuuden väitetään olevan häiriö, josta on päästävä eroon. Aha. Näin mä en sano. Just. Tai sitten täällä sanotaan näin, että lausumillaan Räsänen väittää, että taipumus tai tarve lasten hyväksikäyttöön
on väistämättä homoseksuaalisuuteen liittyvä ominaisuus. Eli ei tässä sanota, että Niin. tämä antaa yleisölle, vaan tässä vaan ihan yksinkertaisesti väitetään, että Räsänen väittää, että homoseksuaaleja tulee pitää muita ihmisiä alempiarvoisina. Tässä sanotaan näin. No se on niin kuin mun mielestä, niin mun täytyy sanoa, että mulla niin kuin ihan niin kuin kansanedustajanakin on kyllä alkanut romahtaa vähän luottamus tähän meidän syyttäjälaitoksen niin kuin, tavallaan siihen työskentelyn tasoon. Ja eilen sitten, kun siellä oli ihmisiä, jotka tätä seurasi ja näihin dokumentteihin on tutustunut, niin alkoi tulla viestejä, että tällaiseen näin ala-arvoiseen toimintaan, kun meidän veroeurot menee, että tällaista laitosta ylläpidetään. Tämä on niin kuin nyt tosi rankasti sanottu, mutta tämmöiset tunnelmat mulla on ja ajatukset niin tämän päivän jälkeen. Ja mä oletan, että koska sitten syyttäjä ei voinutkaan pyöriä näiden syytteiden ympärillä, joita hän oli niin kuin kirjannut, niin sitten hän hyppäsi tähän syntikeskusteluun ja ehkä odotti, että sieltä löytyisi jotain sellaista, jonka voisi vetästä, koska siellä esitettiin, hän esitti ihan absurdeja kysymyksiä. Myös esimerkiksi, että pitäisikö sinun mielestäsi mustaihoisen ihmisen muuttaa ihon värinsä, koska homoseksuaalinkin tulisi muuttaa identiteettinsä. No, mä en ole sanonut missään, että homoseksuaalisen henkilö tulisi muuttaa identiteettinsä. Mä oon puhunut vain näistä teoista, jotka on syntiä Jumala edessä. Ja tämä ihonvärin muuttaminen oli niinku aivan absurdi kysymys. Joo, tässä on siis, sä oot itse, me ollaan tästä joskus puhuttu sinunkin kanssa, sä oot olla eri mieltä, mutta sanonpa nyt kuitenkin, että minun mielestä tämä vaikuttaa siltä, että se laki itsessään, kiihottaminen kansanryhmää vastaan, tarkalleen ottaen sen perusmuotoisen tekomuodon sanat, siellä on kaksi sanaa siellä rikosperusteessa, jotka on solvaaminen ja panettelu. Ja se kolmas rikosperuste on uhkaaminen kansanryhmää vastaan. Eli solvaaminen, panettelu ja uhkaaminen kansanryhmää vastaan. Ja nämä solvaaminen ja panettelu on sellaisia termejä, että ne mahdollistaa, siis mikäli syyttää niin haluaa, viranomainen haluaa, niin hän voi puuttua kansalaisten ilmaisuun erittäin matalalla kynnyksellä, koska sen solvaamisen ja panettelun sisään on mahdollista leipoa niin valtava määrä erilaisia ilmaisuita. Ja tässä se nyt nähdään konkreettisesti, mihin kaikkeen se laki taipuu. Se tietenkään me ei tiedetä, tuleeko sitä tuomiota, mutta että se on ylipäänsä syytteeseen asti edennyt, niin se laki taipuu jo näin vähäpätöisiin kommentteihin ja niiden saattamiseksi tuomioistuimeen, mikä mun mielestä ei pitäisi olla millään lailla mahdollista, koko rikosprosessin ei pitäisi olla mahdollista länsimaisessa demokratiassa. Ja mä sanon, että se on juuri nämä kaksi sanaa siellä, jotka on ne ongelmalliset. Mutta miten nyt sitten, jos oletetaan, että täältä tulee langettava tuomio, eli sinut tuomitaan syylliseksi tästä rikoksesta, niin aiotko viedä sen sitten seuraaviin oikeusasteisiin? No ihan aivan varmasti aion viedä, ja koska tässähän niin huolestuttavinta on nimenomaan ei se sakkorangaistus, millä uhataan, vaan se, että siinä tulee sellaiset kirjoitukset kielletyksi, joka uhkaa koko kristillisen uskon asemaa ja niin kuin mahdollisuutta olla olemassa Suomessa, mutta sen lisäksi kaikkien ihmisten sananvapautta. Et ei, mä koen, että mä oon puolustamassa en pelkästään kristittyjen sananvapautta niin kuin julkisesti opettaa ja pitäytyä Raamattuun, vaan kyllä tämä koskee meitä kaikkia. Kyllä tämä voi kohdistua minkä tahansa vakaumuksen ja mielipiteen pohjalta puhumiseen, jos tällaisilla menetelmillä, tällaisilla perusteilla viedään tätä eteenpäin. Muuten semmoisen haluan nostaa tässä esiin, kun mainitsit tämän lain. Ja mä nyt on, tietysti minut tuomitaan tämän nykyisen lain pohjalta, ja varmasti niin kuin tämän jälkeen on hyvä sitten miettiä, että myös lainsäätäjänä niin kuin mahdollisesti tähän liittyviä näkemyksiä, koska aika hyvin on nyt tullut
tullut tämän kanssa tekemisiin ja tuntemaan, että mitä tämän lain soveltaminen tällä hetkellä merkitsee, mutta aika paljon liikkuu sellaista disinformaatiota tuolla somessa, jota jotkut tahot levittävät, että minä olisin ministerinä ollut tämän lain esittelemässä. Mm. Ja mä haluan nyt torjua sen sun kuulijoille, että se tuli edellisen hallituksen, siis mä olin 2011-2015 ministeri, sitä ennen oli Mari Kiviniemen hallitus, jossa oli ministeri Tuija Brax, joka esitteli tämän tuota kiihottamisen kansanryhmää vastaan, tämän nykymuotoisen lakiesityksen. Ja se hyväksyttiin eduskunnassa yksimielisesti. Eli eivät perussuomalaiset esimerkiksi silloin sitä vastustaneet. Kyllä. Että se vaan meni, ja se meni niin kuin aika huomaamatta, että siitä ei käyty juuri keskustelua. Näin on. Se oli ison lakipaketin sisällä, ja niin kuin ei esimerkiksi mulle, ei herätyskello soinut, ei tullut mieleen se, että mun näkemykset voitaisiin tulkita olevan tämän lakipaketin vastaisia. Niinpä. Mutta niin kuin tämä on vaan hyvä tietää, että mä en ole mitenkään niin kuin pääasiallisessa vastuussa tästä. Kyllä, kyllä. Joo, mä muistan myös tämän yksimielisyyden, eli perussuomalaiset, jotka nyt tässä kovan ääneen niin haluaa muuttaa tätä lakia, niin olivat itse kyllä silloin sitä hyväksymässä, se on aivan totta. Mutta tässä tuleekin nimenomaan tämä vertailu nyt Yhdysvaltoihin, kun aina ihailen heidän perusoikeusjärjestelmäänsä tämän sananvapauden suhteen, niin siellä tämänkaltainen laki, jos tämmöinen esitys tulisi, että solvaaminen ja panettelu kriminalisoidaan, niin se ei ikimaailmassa menisi heidän, no tietysti se voisi mennä lainsäädäntöön, mutta se ennen pitkään sitten kumottaisi aina korkeammassa oikeudessa perustuslain vastaisena. Ja koska se puuttuu kansalaisten ilmaisuun tavalla, jota Yhdysvaltojen perustuslaki ei salli, siellä on First Amendment, eli tämä sananvapauden takaava lisäys. Ja näinhän sen Suomessakin pitäisi olla, mutta jostain syystä se on perustuslakivaliokunnasta päässyt kuitenkin läpi. Ja en tiedä, siis siellä on ihmiset tulkitsemassa sitä, ja tässähän on ilmeisesti tämä kansainvälinen lainsäädäntö taustalla, jonka nojalla täytyykin kriminalisoida jotain. Mutta se, miten se sinne lakiin muotoillaan ihan sanatarkasti, sillä on hirveän suuri merkitys. Ja minun ymmärtääkseni nämä kaksi sanaa voitaisiin jättää pois, ja se olisi edelleen tämän kansainvälisen lain mukainen. Mutta kun ne kaksi sanaa sieltä jätettäisiin pois, niin se tekisi mahdottomaksi syyttäjälle toimia näin. Niin kuin nyt on toimittu. Joo. Mutta joo, kyllä tämä on kiinnostava tapaus. Sano vielä se, kun meni tuossa ohi, että mikä se oli se rangaistusvaatimus syyttäjältä nyt tässä tapauksessa sitten? Se on aika hauska sekin, siis 120 päiväsakkoa, mutta sitten syyttäjä vaatii Ruben Stiller tästä radio-ohjelmasta poistettavaksi 2 minuuttia, joka on Yle Areenassa kuultavissa. Se on lähes tunnin ohjelma vuodelta 2019, jossa keskustelen Ruben Stillerin ja Kai Sadinmaan kanssa, mitä Jeesus ajattelisi homoseksuaalista. Sen lisäksi syyttäjä vaatii pamfletista poistettavaksi useita osioita, ja sitten vaatii kiellettäväksi tämän mun twiitin, joka sisälsi tämän Raamatun sitaatin tai kuvan Raamatusta. Miten ne sen aikoo? Aikoiko ne Twitteriä pakottaa poistamaan? No en tiedä. Niin. En tiedä, miten se tapahtuu. Ja nythän on käyty keskustelua myös siitä huomasin, että Yleä on myös haastateltu, että miten he aikoo toimia, että lähteekö he sitä 2 minuuttia sieltä sensuroimaan, mutta tämä on niin kuin se kaikkein niin kuin ongelmallisin kuvio tässä. Joo, siinä on kyllä tuollaista kieltämättä, tulee mieleen nämä kirjanroviot sun muut väistämättä tällaisesta toista. Mm-hmm. Mutta tietysti jos se todetaan rikolliseksi, niin silloinhan sitten, jos Yle sitä pitäisi edelleen saatavilla, niin sehän Ylehän kai sitten syyllistyisi jatkuvasti rikokseen siinä, ymmärtääkseni. Mutta yksi asia, mikä mulle niin tuli vielä mieleen tässä Ruben Stillerin ohjelmasta, että menikö se siinä ohjelmassa niin, että Ruben Stiller kysyi sinulta jotain, johon sitten vastasit. Ja tämä vastaus on nyt se. Näinkö se meni? Joo. Koska, kyllä.
Nimittäin tässä on käytetty rinnasteisena tapauksena sitä imaamin A-Talk-illassa käymää keskustelua toimittajan kanssa, jossa tämäkin oli homoseksuaalisuuteen liittyvä juttu, ja siellä puhuttiin islaminuskosta ja homoseksuaalista, sharialaista ja homoseksuaalisuudesta. Ja tämä toimittaja hiillosti imaamia sanomaan, mitä sharia-laki sanoo homoseksuaalisuudesta. Ja tämä imaami siinä pitkän aikaa kiemurteli eikä suostunut sitä sanomaan, kunnes sitten lopulta sanoi, että no se on kuoleman tuomio, mitä sharia-laki tästä määrää. Ja mä olin tähän saakka ajatellut, että no, kun ihmiset sanoo, että katsokaa nyt, miksi tämä imaami saa sanoa tällaisia asioita, niin mä olen ajatellut, että no totta kai se saa sanoa, kun häneltä sitä kysytään. Että minkäs muun se sille voi tehdä, kun toimittaja siinä hiilostaa ja kysyy, ja kaiken lisäksi on vielä totta, mitä hän sanoo. Mutta että nyt jos sulla on vähän sama tilanne, sultahan kysyttiin asiaa, johon sitten vastasit, niin käytännössä silloin kai sitten pitäisi olla niin, että tämä imaami on ikään kuin samassa asemassa sinun kanssasi, että hänkin vastasi kysymykseen. Joo, valtakunnan syyttäjähän on tämän imaamikeissin tutkinut ja todennut, että siinä ei tämä niin kuin rikoskynnys ylittynyt. Kyllä, kyllä. Mutta muuten tuosta vihapuheesta ja tästä kansainvälisestä oikeudesta, niin kyllähän tämä tilanne elää pikemminkin siihen suuntaan tällä hetkellä, että siis Euroopan unionin komissiohan on ihan hiljattain esittänyt EU-rikosten luettelon laajentamista kattamaan vihapuheen ja rikokset. Eli siitä tulisi silloin, jos tämä komission tahto toteutuisi, niin siitä tulisi tämmöinen niin kuin EU-tasoinen rikoslainsäädäntö, joka sitoisi sitten näitä kansallisvaltioita. Eli tämä on niin kuin koko Euroopan tasolla tämä on erittäin niin kuin ajankohtainen kysymys, ja tätä keskustelua käydään eri Euroopan maissa, ja sen takia esimerkiksi tätä mun tapausta, niin tätä on todella, todella paljon seurattu nyt Euroopan maissa, että tuolla oli myös kansainvälisiä toimittajia mukana, ja mä saan jatkuvasti viestejä ja haastattelupyyntöjä ulkomailta. Huomasin, että Jordan Petersonkin oli huomioon ja ottanut tähän kantaa. Huomasin saman, joo, oli just sanomassa, että Jordan Peterson twiittasi sinun keissin eteenpäin. Hyvä, mutta Päivi Räsänen, kiitoksia tästä puhelusta ja seurataan, mitä tässä tapahtuu. Tuomio siis tulee 14. päivä helmikuuta, niin kuin se oli. Niin Ei, vaan nämä loppulausunnot kuullaan 14. päivä helmikuuta ja siitä menee vielä muutama viikko ennen kuin päätös tulee. Joo, selvä. No niin, se menee maaliskuun puolelle. Okei, mä yritän päästä, mun piti nimittäin tulla tuonne oikeudenkäyntiin paikalle, mutta mä en päässyt sinne, niin mä yritän päästä sitten vaikka niihin loppulausuntoihin. Sehän on ystävän päivä sen 14.2. No niin, sehän sopii hyvin. Joo niin, hei kiitos puhelusta, hyvää päivänjatkoa. Kiitos paljon, kiitos samoin, joo hei.